Doing a great job, boy. Oh, my. Hey! Aika tyylikäs sanoisinko! Hetkinen! On ne punaisia. Oh, tippu. Ei on. Toi ainakin tippu tossa vasemmalla. Tätä mä sanoisin aika hyvä valoshow. Mitä te siihen jäätte? Mikä väri se mettäs on? Selvä! Se etenee tossa. Käy hakee se arkku meille. Saatana, saadaan ES ja päästään pärisemään! Mikä väri? Onko se punainen? Toi on meidän laase. On se päällä. Siis mikä piu? Siis se kiusaa laase. Ai se on päällä.
Hyvä pointti. Onko sulla lisää kuulia? Oh. Se vaan käy lataa sitä. Onko siinä mua perkele luota siis mitään havaintoa? Se luota on tuolla. Missä? No niin, te lähdetään hakemaan se luota. Tää lippa.